tässä taas. No, nähtävästi Boliviasta on sitten valta vaihtunut tällä hetkellä. Ainakin näyttää suurella todennäköisyydellä, että se pysyykin vaihtuneena. Nähtävästi oikeasti Moralesin tavoite neljännestä presidenttikaudesta oli vähän liikaa kaikille ihmisille. Ja nyt se on sitten Meksikossa hakenut turvapaikkaa ja muuta vastaavia. Ja nyt on tullut lisää entisen presidentin hallituksen jäseniä hakemaan turvapaikkaa myös Meksikon suurlähetystöstä ja Meksikosta kai yleensä sinänsä. Että. Ja isosta osasta on annettu pidätysmääräys myös entisestä ministeristä, jota syytetään kansankiihotuksesta ja terrorismista. Vau! Wow. Ja samoin Moralesiakin syystetään samoista rikoksista. Että. Niin. Moralesilla oli jotenkin kämmi siinä, että kato, jos sä haluat diktaattoriksi, niin sun pitää hemmetisti kiirettä ja vahvistaa se perustas vallalle siinä vaiheessa. Jos se ei ole, niin sit sut heitetään pihalle. Sehän oli sinänsä, se olisi voinut niin kuin edellinen presidenttikausi, silloin kun se tuli täyteen niin kuin se määrä, niin poistua jossain määrin rauhallisesti takavasemmalla, hyväksyä, että kausirajoitukset olisi olemassa. Mutta kuten aina, joskus se valta vaan kilahtaa päähän. Just tutkimushan oli, ja se on 10 vuotta vallassa, niin silloin alkaa korruptoituneisuutta näkyä. Se oli itse asiassa psykologinen tutkimus, joka oli havaittu. En tiedä, mitä hyvin se pitää paikkansa, mutta tässä tapauksessa uskoisin aika hyvin. Eli tämähän nyt on sellainen, että nyt se lensi sitten pihalle ja nyt kaikki syytteet ja muut tuli perässä. Kato, kun sä et voi rikkoa perustuslakia, tai no, ei tästä teknisesti ottaa rikkonut sitä, sä vaan teit sen uudestaan ja kaikki kausimäärät nollaantui, mutta se vähän näytti ikävältä. Eli siinä vaiheessa tämä diktaattori, joka rakensi, se on sitä valtakoneistoa rakentanut. Ja nyt se on alkanut luhistua. Ja nyt kaikki sudet niin sanotusti on liikkeellä, kun ne pääsee perään tässä vaiheessa. Että nyt putsataan tämä entinen valtakoneisto pois ja korvataan se uudella. Jotkuhan väittää, että nyt tämä Bolivia olisi matkalla sitten, kun on oikeistodiktatuuri. No, miten vaan, aina se vaihtelee vuoron vieressäkään tässä vaiheessa, mutta en nyt tiedä, että meneekö se siinä vaiheessa. Tässä on luvattu uudet vaalit. Toivon mukaan se tehdään nyt valvotusti vähän paremmin ja sitten saa kansa oikeasti valita, että ketä se ottaa johtajakseen tässä vaiheessa. Ja tässähän on tapahtunut jo muutoksia tässä vaiheessa. Tämä on parlamentti ja väliaikainen presidentti hyväksyy sen lakipaketin, että uusi vaalit tulee ja niin poispäin. Ja se estää myös sen Moralesin kahdella viimeisellä kaudella virassa toimineita henkilöitä hakemusta jatkokautta samassa tehtävässä. No, kai siinä on havaittu, että niin, nämä tyypit on meinannut vähän juurtua nyt niin kuin tähän, että on ehkä tässä tapauksessa voi hyväksyä, että on turvallisempaa heipata ne pihalle ennen kuin ne on liian kauan siinä hommassa. Silloin ne tottuu siihen hommaan ja kaikki ihmiset tottuu niin kuin tottelemaan niitä. Se on aika vaarallinen tilanne. Kaikkihan menee hyvin siihen asti, jos se on niin kuin täydellinen ihminen ja niin poispäin, mutta täydellistä ihmistä ei olekaan ja valta aina korruptoi. Ja tällaisessa bolivialaisessa yhteiskunnassa, jossa älykkyysmäärätaso oli, onko se 90% vai vähemmän, jossa koulutuksella on ongelmia ja väestön varallisuus ei ole niin kova, niin se voi ottaa, että se ottaa jonkinlaisen ideologian, joka kuulostaa hienolta. No, eihän siinä mitään uutta ole tässä vaiheessa auringon alla, mutta se on suuri riski tuollaisessa maassa. Ja toivon mukaan nyt se poistetaan ja ihmiset saa valita uudet edustajat. Ja toivon mukaan se rauhoittaisi nyt tätä tilannetta. Vaikka Morales on uhonnut kuulemma palaavansa ja niin poispäin. Ja onhan sillä kannatusta, emme sitäkin sitä. Ongelma on vaan, että kannattajienkin pitäisi ehkä myöntää niin, jos mun presidentti on ollut 3 kautta ja yritti 4:nnelle ja yritti vielä huijata siinä, että se pääsisi 4:nnelle kaudelle ja rikkonut niin kuin perustuslakia, tai se muutti sen, ei rikkonut, vaan muutti sen mieleiseksi, että se pystyi olemaan ylimääräiset kaudet. Ehkä kannattaisi vähän niin kuin pohtia, että olisiko tämä nyt niin kuin ihan paras ratkaisu. Eikö kannattaisi katsoa, että se valittaisi jonkun niin sanottu vallanperijän ja sitten niin kuin, jota kannattaisi, että äänestäkää häntä ja niin poispäin. No, siinähän on aina se karismaattisuusjuttu, että mitä jos se onkin ihan törpöoloinen ja muuta, niin ei pääsekään sitten kovin pitkälle. Maduro Venezuelassa mennään lentää pihalle, mutta se pääsi Venezuela entisen diktaattorin Chavezin niin kuin siivellä sinne valtaan ja sitten ei lähtenytkään. Ja no, homma meni sitten vähän sellaiseksi mielenkiintoiseksi siellä Venezuelassa. Mutta toivon mukaan nyt valta vaihtunut ja nythän on kai
Yhdysvaltoihinkin tilanne lämpenemässä, että sinne tulee suurlähettiläs. Ja nyt se Bolivia on katkaissut siteet Kuubaan ja Nicolas Maduron Venezuelaan. Tässä voin ainakin olla suositella oikeasti, että se oli ehkä ihan hyvä veto. Koska no, Kuuba on diktatuuri. Ja vaikka jotkut mediat on piirtänyt sitä niin sanotusti sellaisen vähän romanttisen kuvan, joo, mutta ne nimettömät haudat ja kidutukset ja muut vastaavat, niin vähän tärvelee tätä maisemaa tässä vaiheessa. Ja Venezuela, joo, Maduro on diktaattori, joka, mä en tiedä, pystyykö se nyt jouluun asti tai uuteen vuoteen asti olemaan vallassa, niin riippuu miten kauan paljon sillä on kultavarastoja jäljellä myytävänä. Ja mä en oikeasti tiedä, miten pahasti se Venezuela tulee vielä alas. Luultavasti aika pahasti. Ja Bolivia on nyt tunnustanut myös sen Guaidon, niin kuin sen virkaan tekevän presidentin oikeaksi hallitsijaksi. Eli paine kasvaa tässä vaiheessa. Ja toivon mukaan Bolivia, tänne tulee uudet vaalit, ihmiset voi valita, jonkinlainen sotku kumminkin tulee tapahtumaan, mutta toivon mukaan pienempi tässä vaiheessa. Ja toivon mukaan nämä edelliset, toi Evo Morales ja sen kannattajat ei pääse palaamaan. No, hankiko turvapaikka sitä Meksikosta, se varmaan ehkä myöntää ne, ja olkoon sitten siellä. Ja voihan ne kirjoittaa muistelmansa tai muuta tässä vaiheessa, mutta ehkä niiden kannattaisi näiden vuosikymmenten vallan jälkeen niin häipyä vallasta ennen kuin se, kun se on nähtävästi turmellut ja korruptoinut ne niin pahasti, että hommasta on tulossa hemmetin sotkusta. Toivon mukaan Venezuelan tilanne ei toistu Boliviassa ja Bolivia vältti tässä melkoisen sotkun. Toivotaan, että menee paremmin. Tässä kaikki. Jatketaan.